No niin, ja tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla ja hieman yllättäen varmasti ehkä jollekin, tai no, en tiedä, Bioshock Infiniten parissa. Mä oon tosiaan tätä vedellyt tässä viime aikoina toista läpipelukertaa ja muutamaa tuntia vaille valmis ollaan sen suhteen, ja sieltä tosiaan on tulossa uusi tarinallinen lisäri ja sen ensimmäinen osa. Ja mä ajattelin, että tähän väliin voisi vähän kuvailla. Hypätään Downloadable Content ja Class in the Clouds. Tää tosiaan oli, tai on, ensimmäinen lisäri tähän peliin. Ja mä en tästä kuvannut mitään ihan sen takia, koska tää ei ole tarinallinen lisäri. Eli tää tuo, tai keskittyy lähinnä taisteluun. Eli tää tuo erilaisia niinku wave-taistelua. Wave-taistelua, kuulostaa tyhmältä. Eli siis aaltoja tulee, vihollisaaltoja, jotka pitää selvittää ja sitten tulla, mennään seuraava ja näin päin pois. Joten se ei ehkä niin hirveästi ole mua kiinnostanut. Niin tota, mä en oo sitä sit kuvaillut, mut mä ajattelin, että nyt voisi olla hyvä hetki ennen noita tarinallista lisäriä, niin tota, kuvailla pikkasen tätä. Tosiaan, tää on ihan ensimmäistä kertaa, kun mä tätä käynnistän, ei mitään hajua, miten tää toimii, mutta katsellaan. Welcome to Class in the Clouds. Engage in challenging encounters in Columbia. Compete for leaderboard high scores. Earn money to buy weapons, vigors and upgrades. Unlock never before seen concepts and behind the scenes videos. Okei, tässä tällaisia. Joo, tämähän itse asiassa ihan mielenkiintoinen. Kyllä noi behind the scenes videot varsinkin, niin kyllä kiinnostais. Saanko mä tän? Jei. Pistolero. Meillä on myös meidän Lady Elizabeth menossa mukana. Ja tota, tosiaan varsin asiallista on ollut pelata tätä toista kertaa läpi. Ja tällä kertaa tällä kertaa kaikki tota, karkit täysillä, niin kyllähän tää on todella komea peli. Ja tota, aikaisemmin tai pelailun aikana jo sanoin, että tykkään tästä tyylistä, mikä tässä pelissä on. Ja nyt kun vielä saatu niin kuin kaikki karkit, niin todella komea peli. Ja tota, täytyy myös sanoa, että loistava peli. Jäänyt ehkä vielä nyt parempi kuva tästä pelistä, kun itse saanut rauhassa toisen kerran pelailla. Ja kaikki vinkit juoneen liittyen saanut sieltä bongailla, niin onhan tää todella niin kuin loistava peli. Ehkä parempi kuin mitä oli ihan ensimmäiset fiilikset sen läpäisyn jälkeen. Okei, tää on siis 5 eri aluetta. Josta tota, tässä on ilmeisesti vaan 4 meillä nyt tällä hetkellä. Mutta tota, lähdetään vaikka tästä liikkeelle. Tää nyt tässä näyttää hehkuvan siihen malliin. Attempt a blue ribbon challenge to earn a sizable cash bonus. Joo. Ja tota, tosiaan Hardilla on nyt vedellyt tätä toista pelikertaa, eli tota, taistelu ehkä pitäisi olla pikkasen paremmin hallussa. Tosiaan se varsinainen läpipeluhan aloitettiin Hardilla, mutta vaihdettiin sitä aika nopeasti normille, joka tosin on edelleen mun mielestä oikea ratkaisu. If you promise about first, okay. En mennyt mihinkään kuolla. Okei, aika jännä tälleen niin nähdä Booger kolmannesta persoonasta hetken aikaa. Blue, defeat the wave using skyline strikes only. Mä en tosta hirveästi tykkää. Jos nyt me yritetään vaan selvitä tästä ihan rauhassa. Joo, siitä saa paljon rahaa. Entä mulla on vaan tää ase vai? Pistolero. Open it. On it. Joo. Stop right there, criminal scum! Siis mä en ymmärrä, miksi tää Steam tekee nykyään tälle, että se ekan kerran, kun menee johonkin peliin, niin painat 2V ja shiftiä, niin se heittää tohon tota menuhommaan. Mut siis mitäs kaikkea mun täällä on? Mä oon tota Shockia itse käyttänyt käytössä pelkästään tota omassa toisessa läpipelussa. Blue Ribbon Challenge failed, mutta tota, jos mentäis Devil's Kissillä vaikka eteenpäin. Joo. Tää on vähän paha, kun tää on niinku ihan kuitenkin erilaista kuin mikä mun oma tilanteeni on tuolla läpipelun puolella. Niin.
Juostaapas jonnekin muualle nyt vähän tästä. Siinä on medical kits. Missä, mikä tää on? Go ahead. Ah, okei, okay, suola. No niin, alkaa päästä sieltä. Okei, okay, se oli tappo. Ah, sorry Elizabeth. I thought you were my enemy. Joo. Nainen. She's a lady. Wow, wow, mistä nyt on? Mikä toi huutomerkki on? Mä haluan Skyline. Sinne. Ja tota... Oh! Vaikka mä hardilla on nyt pelannut, niin Skylineja on tullut yllättävän vähän käytettyä. Että tota... Niistä olisi kyllä ollut paljon enemmän hyötyä, tai jos olisi käyttänyt. Tajunnut käyttää, mutta ei niitä jotenkin aina taistelun tiimelyksestä oikein niin kuin meinaa muistaa, että meillä on tääkin mahdollisuus. Okei. Tuleekos tässä... Okei. Okay. Mä mietin, että tuleeko tässä suoraan seuraava tota... Wave. Open it. Okei, nyt tulee Wave 2. Defeat the wave while only taking shield damage. Okei, tää nyt periaatteessa voisi olla mahdollinen. Mä en mitään saa. Jäi infusion. Otan nyt vaikka shieldia sitten. Perfect. Vaikka tota, ilmeisesti mä pikkasen tota luin. Luin etukäteen, mihin noita infusioneita kannattaa laittaa, niin tota... ilmeisesti suolaan aika paljon kannattaa laittaa. Ja niin mä myös tein, ja aika hyvin on kyllä kieltämättä pärjännyt, eli tota, vois melkein tässäkin suolaan kyllä laittaa. Tähän on kaikki mahdolliset aseet. Ja täytyy sanoa, että mä tästä Voligania mä oon oppinut tykkäämään kyllä tästä tota, tämän toisen läpipelun aikana, ja sekä myös handgunista, joten mä lähden melkein näillä. Tää on melkein ehkä mun suosikkiyhdistelmä. Joo. Joo, meillä ei mihinkään rahaa ole vielä, joten aloitellaan Wave 2. Yritetään tehdä silleen, että otetaan vaan shield damage. Okei, me ollaan täällä, eli jotenkuten ei nyt varsinaisesti turvassa. Mä nyt vähän häirää, kun mulla ei ole tuota shock-shockia. Jota mä nyt on kuitenkin tottunut käyttämään nyt toisella läpipelu kerralla. Nyt jää vajaaksi. Tätä on vähän vaikea tähdättää. Kill! Monster kill. Sieltä tulee. Joo, handgun. Mä tykkään tästä. Tää on just tällainen kunnon tykirevolveri. Ai. Missä sieltä on väkeä? Siellä. Puoli. Joo. Tää on pikkasen varuilla, että kukaan ei pääse tuo tikkaista yllättää. Mä en tiedä, onko tässä mitään varsinaista niinku vaikeustasoa vai onko tää aina vakio. Siellä on suolaa. Criminal scum. Se on dead. Ai. Tätä ei joku tulla. Joo, Blue Ribbon Challenge failed. God damn it, se oli tosta yhdestä tyypistä kiinni. Perseen suti. Mikä tää nyt itse asiassa on? Siinä on sniperi, okei. Okay. Defeat the wave using only skyhook attacks and shotgun. Pitäisikö kokeilla? Shotguni. Kokeillaan piruuttaan. Missä mä oon? Mä oon täällä. Mä oon vähän ikäväs paikas kyllä. Joo. Siellä on väkeä. Musta tuntuu, että meidän pitää mennä vähän niinku lähelle, kun meiltä... Siinä. Joo. Tapoin tolla... Devil's Kissillä. Perhana vielä, kun ei taas niinku ollu... yhtään hereillä. No joo, sitten ei oo enää mitään väliä, mitä asetta me käytetään. Missä teit nyt on? Siinä. Kunnon quick scopingia. Eli siis onks toi huutomerkki aina viimeinen vihollinen? Kyllä, joo. Näin se on. Perhana vielä, nyt vähän jäi kaivelee toi.
kaivata toi, kun ihan tyhmästi tota käytti tota Devil's Kissia. If they were using only machine guns or the crank gun. Okei, okay. Machine gun, crank gun. Ja sitten otetaan nappula pois tolta. Eikö se lukenut machine guns? Eli siis onks käytännössä niinku esim. Nää machine gunneja kans? En tiedä, pelataan varmaan päällä. Eli nyt nappula pois Zetalta, ettei käytetä vahingossa noita. Noita vigoreita. Joo, miksi sä menet karkuun? Mikä flag cannon? Joo, se on toi. Ei hyvä. Joo, pitää vähän yrittää säästää panoksia, kun tällä pitää kaikki tappaa. Tosta flag cannon tyypistä nyt hirveesti dikkaa. Joo. Tarkkoja ammuksia rauhassa, ei mitään hätää. Kaksi enemiä vasta enää. Toinen on... sä oot siinä. Come on! Ai, siellä on flag cannon mies. Joo. Mä haluun nyt sut siitä. Booker catch! Eikö se oli catch Booker? Ei Booker catch. God damn it. Sä oot siellä, joo. Mä tuun sinne ihan just. Ei! Siis enhän mä ees tappanut tuota. Miksi tuli Blue Ribbon? Eiku tapoin. Miten tää on näin vaikeeta? Siis sulle annetaan niinku kaks vaatimusta ja sit mä kusen koko ajan. Herranjumala. No joo, mikäs nyt? Ei, handyman. Pistol and hand cannon. Niin, siis mä en saa käyttää mitään muuta. Tää on itse asiassa aika paha handymania vastaan. Uskallanko kokeilla? No todennäköisesti se on kyllä pataa, mun täytyy sanoa. Mä uskon näin, mutta kokeilla. Koska ei saa käyttää vigoreita eikä mitään, handymanit on ihan hemmetin pahoja. Okei, sä oot siellä. Suututetaan sut eka pistoolilla. Sit sä tuut. Sydämestähän tosiaan se ottaa enemmän damagea vielä. Ai, sit sä teet ton. Mä jumissa. Mene. Joo. Elisabeth, mä huomaan kyllä. Tää on tää juttu. Tota mä itseasiassa ensimmäisen pelikerralla melkein tiennykkään. Hardshot. Sitten mennään karkuun. Eli se tosiaan pystyy... Ei! Se pystyy sähköttää tän jollain tota... On vähän huono juttu se. Silloin ottaa damagea. Tuppas tänne. Okei, sit mennään. Mene. Nyt se taas sähköttää kai. Ei. En oo ihan varma. Mä oon täällä. Miksi jäi tohon jumittaa? No en välitä. Jumita siinä vaan, mulle käy. Kyllä! Blue Ribbon Challenge complete. Bugin avustuksella. En mä tiedä, olisin mä ehkä muutenkin sen onnistunut. Kyllä tosin tossa on aika hyvin kyllä noita sydän osumia. Okei, okay, get ready to fight soldiers RPG show. Divid away using without picking up weapons or looting corpses. Selvä. En kuosta mitenkään liian ylivoimaiselta otetaan. Eli RPG miehen vastassa. Pitäisikö ottaa RPG? Siinä on tosiaan aika vähän panoksia. Joo, nythän me itse asiassa on 200. Okei. Okay. Onks tässä ollut joka kerta? Okei, joo, on. Ne on näköjään tää säästössä ainakin. Otetaan suolaan ehdottomasti, joo. 760. Mä en tiedä, miten näitä kannattaa... Shock. Olis ihan jees. Mä vielä säästän kyllä. Säästän rahojani. Eli joo.
Eli älä ota aseita, äläkä luuttaa ruumiita. Headshot! Okei, sä tuut sieltä. Sä tuut tänne, tuuks... RPG! Joo. Tuutte siellä. Niin ohi. Ai, mistä sä tulit? Huti! Miten voi vetää tosta huti? Nyt kutittaa nenää. Joo. Siellä on... väkee. Come on. Taisi kuolla. Ei se mihkää kuolla. Sehän kaikki tyypit on siellä. Double kill! Okei, sä et kuollut vieläkään. Napataan sut. Mikä väistö! Sä oot viimeinen. Ota siitä niin paljon kuin sielu sietää. Come on, eikö sä et kuole? Handcannoni. Kyllä! Näin se tehdään. Blue Ribbon. Rupeahan nää pikkasen sujumaan nääkin. Nää oli kyllä tosiaan ihan typeriä ne ensimmäiset failit kyllä. Ei vaan muuta sanoo. Mä itse asiassa tiedä kuinka monta waveä tässä on. Divided items using zoomable weapons while they are zoomed. Joo. Ei vaikuta mitenkään liian mahottomalta. Sieltä ei tuu vielä mitään. Zoomable. No toi nyt ei... onks toi nyt tavallaan zoomi? Voitais itse asiassa ottaa sniperi ja handgunnen. Joo, tää on meidän yhdistelmä. Mennään. Niin mä en tiedä, onks tää niinku nää rahat vaan tähän yhteen tota... wave-yhdistelmä. Stop right there, criminal scum. Okei, tää... Booker catch! Muista zoomi. Sä oot toi tyyppi. Korppityyppi. Ai. Lata. Se on ladattu. En tiedä mistä syystä. Kuoli. Siellä on sniperi jossain. Onks tää muita? Sä oot viimeinen. Easy as pie. Mutta ehkä me voitais tuhlata noita rahoja pikkasen. Mulla on jotenkin sellainen muistikuva, että tässä on 11 waveä. Remember to spend your money. Okei, no niin. Selvä. Defeat enemies using only tears, position traps. No en kyllä tosiaan käytä noita vaan. Tosiaankaan käytä, mutta mä haluan kyllä shock chokin käyttö ehdottomasti. Saanko me sen joku päivitys? Stun duration. Mä kyllä mieluummin haluaisin ton. Miten mä olisin ehkä se... I feel better already. Mä voisin melkein säästä siihen. Otetaan handcannon. Handcannoniin damage. Joo. Sitten voidaan ottaa taas wallikan. Tosin toi toimi kyllä ihan kivasti toi. Toi. Sniperi kiinni. Mutta eiköhän me tällä varmaan taas pärjätä. Rahat tuhlattu melkeinpä. Ja nyt ei tarvi huolehtia tosta Blue Ripponista. Se oli vähän tyhmä. 4 vihollista. Jostain tulee. Siinä. Joo, osu siihen. Kuoli. Älä nyt tule siihen yrittää mitään sun korppitemppujas. Mä en oo mikään kiiltävä esine. No, vielä 2. Ja te otatte siellä tosiaan, tai sä otat damakea tosta. Joo, aikahan pärjää ilmankin. Saat vielä. Se oli siinä. En ainakaan vielä mitenkään ylivoimaisen vaikealta tunnu, mutta tota, en tiedä. Tiedä tosiaan kauan tää kestää ollenkaan. Kuvataan nyt sen aikaa, kun tätä tulee. Kai näytti jossain vaiheessa loppuun. Soldiers ja handyman. Defined without ever hitting anyone in the head or the heart. Okei. Okay. Se on vähän ikävä kuin handyman. Mutta tota, jos nyt käy silleen, että en osu, niin... Niin ei sitten.
Ei sitten. Itse asiassa, onks mulla niinku yhtään päällä tässä on? Joo. Mä en oikeastaan tykkää hirveästi tosta välttämättä. Joo, eikä me varmaan näillä aseilla jatketa. Katsotaan miten selvitään nyt kun on Handyman jälleen kerran. Siis se on kyllä niin, siis niinku aikaisempien Bioshockien Big Dadit ei oo mitään verrattuna Handymaniin. No niin, se tulee sieltä, se tulee sieltä. Joo. Uup. Ai se on partially resistant. I'm not amused. Ah, se kuoli. En yhtään tiedä osuinko sydämeen tai päähän. Ei mitään haju, kolme tyyppiä vielä. Mistä te ootte? Te ootte. Ootte ilmeisesti täällä ylhäällä. Come on. Ai että Shock Jockey on niin parasta ikinä. Best never, niinku joku sanois. Aa, Blue Chat. Se feilas vasta tohon viimeiseen. God damn it. Go ahead. Sure thing. Hello, Booger. Perseen suti. Okei, ja tosiaan se ei vaikuta tohon scoreen ollenkaan, jos käyttää rahoja, mikä on ihan jees. Siren. Siis eikö se ole se... joo. Joo. Mä en hirveästi tykkää. En hirveästi tykkää. Saatais... Eiku niin, me ei vieläkään saata sitä. Mä itse asiassa kyllä säästän siihen. Siihen Shock Jockeyin. Okei, eli se sireeni nyt pitää saada ennen kuin se kerkee resurrektaamaan. Missä se nyt on? No te nyt huomasitte sitä. Where is it? Okei, no se feilasi se siinä. Ja sehän tosiaan, siinähän sä oot. Joo, siinä sä oot. Se tosiaan resurrektaa noita vihulaisia, joka ei ole kovin kiva asia ollenkaan. Environment kill! Ai, kuka perhana? Mene sinä nyt pois siitä. Aa, mistä teitä tulee? Saunalahdella tietenkin. Missä se nyt on? Se on tuolla. Let's get the fuck out of here. Joo, se on... Missä se on? Se on siellä, joo. Aa, mene sinne. Hoidetaan sut. Missä sä oot? Okei, sä otat siitä damakia, koska sä oot idiootti. Aa! Toi oli rumma temppu. Mähän kuolen kohta. Joo. Se on niin... Ai. Älä nyt! Hei, nyt! Loppuu tommonen. Mä kuolen. Missä on helttiä? Mä tapaan sut, oot se mikä vaan. Okei. Okay. Siis tapoinko mä sitä sireeniä? Kai mä sit tapoin, en minä tiedä. Ei mitään tietoa. Perhana toi kyllä. Soldiers, Fireman, Patriot. Defeat were using... Without using Skylines or Hook Points. No toi voisi itseasiassa melkein onnistuakin. Mikä mulla on vaihtoehto? Nää. Pidetään toi vanha. Nyt mä haluan kyllä Shock Jockey päivityksen. Kyllä. Tää on hyvä. Tätä on tullut hyödynnettyä kyllä. Kyllä. Saanko mä itseasiassa Voliganiin mitään? Kallista kuin mikä. No joo, eteenpäin. Eli koitetaan olla käyttämättä. Ah, tästä tulee kyllä paha, koska toi pitää saada ainakin heti pois päiviltä. Do it. Done. Come on. Okei, siellä on aina siellä Firemankin. Josta mä en hirveästi tykkää. Tähän tehdään me mun last stand. Joo. Sä sait siitä, come on, osun nyt. Ei kuole.
Ah, Booker Hatch. Kiitos, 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 kiitos. Don't stop the music, music, music. Hän osu mihkään, nyt osuu. Ah, perhän loppuu panokset, loppuu panokset, loppuu panokset. Joo, joo. Sitten pitää vaihtaa tohon. Ai, kun sä teet damagea hyvin paljon. Ah, kuoli, kuoli, kuoli perhana. Kuoli saatana. Medical kiitos. Kiitos, kiitos. Saat viimeinen. Blue Ribbon Challenge completed. Kyllä. Mutta olisi kyllä niinku kiva tietää, että kauan tää kestää. Pitäisikö mun yrittää googletella tässä saman? Ei tätä ihan onnistu. En ole nainen, en pysty multitaskäämään. Fireman Zealots, defeat the wave within 1.15. Okei. Okay. Otetaanpas vähän shieldia vaikka tähän väliin. 1200 ei oo ihan, ei saada sitä Volleygun boostia. Mä olisin kyllä mielelläni halunnut. Missä se nyt oli? Se oli siinä. Joo. No, yritetään selvitä näin. Eli mahdollisimman nopeasti yritetään tappaa. Sinne vaan. Come on. Crow. Ah, sä oot täällä. Missä sä oot? Siinä. Come on. Kyllä se kuoli siihen. Aaaaap! Vaaaap! Firemanikin on jossain aika lähellä. Se on viimeinen. Mähän kerkeen helposti. Ai, nyt tiputti. Perhana, kun olisit tippunut kuolemaan. Kuolen nyt perkele. Kyllä. Tehnyt edes tiukka. Pakko nyt kyllä googlettaa kauan tässä oikein kestää. Ja sit tuottais tulee miljoona veiviä, niin sitä mun on kyllä lopetettava. Lopetettava. Mä en kyllä itseasiassa kattonut, mihin aikaan aloitin. Fireman Handyman ei saakeli. Okei, joo. Tota mä en kyllä lähes yrittämään. Yritän nopeasti googlettaa. Clash. Anteeksi. Clash in the Clouds. Waves. Wave count, oisko? Okei, wave 15 löytyy ainakin. Ja tää on, mikä tää on? Tää on wave 13. Okei, 15 ehkä voisi olla sellainen looginen. En tiedä looginen, mutta tota ihan mahdollinen. Mahdollinen tota määrä. Katsotaan, jos tästä nopeasti löytyis. Eipä löydy, mutta 15 ainakin. No katsotaan nyt sinne asti ainakin. Mutta nyt me saadaan tähän kyllä päivitys, jonka mä kyllä ostan ehdottomasti. Otetaan... Ah, perhana, damage boots. Boots. Niitähän ei oo damage, eiku on. Joo, tää toi. Toi. Joo, enempää ei saada. Enemies provide salt upon death. Mikä tää on? Miksei? No en mä sit en tiedä. Huhut, nyt veikka tästä tulee kyllä oikeesti ensimmäinen paha. Joo, sieltä tulee Handyman, niin pystyyköhän se hyppäämään tänne? Älä pysty, kiitos. Totta kai se pystyy. Mä juoksen niin paljon kuin mä haluan. Ah, perhana mä säikään, mutta se olikin vaan Elisa. Okei, nyt se tulee. Mä en oikein tykkää tästä, kun sä oot partially. Sit mennään. Booker Catch! Sehän nyt on se Fireman, mutta se nyt ei oo läheskään niin paha kuin tää kaveri. Okei, se itseasiassa tulee sieltä. Ai. En oo varma mitä tapa... Go! Mä haluun nyt kyllä tota... Ota. Missä on se? Ei vitsi, mulla on nyt perässä toi saakelin Firemankin.
Mä en oo itse asiassa ihan varma, miksi mä käytän tota Shock Shockia, koska se on silleen resistent, mut tota... Possessionista nyt ei ainakaan mitään hyötyä. Missä ne menee? Okei, tuot tulee toi. Kuoli nyt perkele! Kuoli! Kuoli, saatana. Kuole! Kyllä. No niin, no, se olihan se kyllä jo paljon pahempi. Noi handymanit kyllä tekee niin paljon. Ne on, niin. Perhanan pahoi. Sitten ei pääse kyllä mihinkään. Wave 14. Only Shock Jockey and Headshots. Aika paha, mutta toi itse asiassa toi on kyllä mahdollinen. Ja mä tota aion kyllä kokeilla myös. Kokeillaan ehdottomasti. Headshots, joten tää olisi periaatteessa... Joo, vaihda sniperi. Kokeillaan saadaanko. Monta teitä on. 5 enemiä. Joo, ei välttämättä paha. Se oli headshot, eikö? Kyllä. Aaaa! Mistä teidän päät on? Ai. 2 tyyppiä, ilmeisesti Blue Ripponi vielä voimassa. Okei, te tulette perässä. Okei, sä oot täällä tänään. Ei osu päähän. Perhana, kun ei sun päätä nää! Perse! Ei voi noin... Miten voi vetää noin läheltä ohi? Ai, nyt me kuollaan. Okei, tää nyt ei oo sit. Ai. Tuu nyt näkyviin! Joo, niin, bleedaan, joo. Niinku naiset kerran kuussa! Perseen sulta. Onks toi met? Oo, se met. Ota. Niin. Ai. Loppuu se leikkiminen. Jää yks. Mitä nyt helvettiä? With time for atonement is at hand. The acts for God and fatherland. These words ring true without exemption. We must prove ourselves worthy of... Siis mitä helvettiä? That's it. Se niinku, mä tulin niinku ehkä, olin ehkä sekunnin siihen ja se ampui mua päähän ja tappoi. Okei. No, miksei. No, lopetellaan sitten tähän. Se olisi varmaan ollut se Wave 15 viimeinen, joten tota, aika ikävän lähelle jäätiin kyllä, mutta tota... Joo, en mä tiedä. Tavallaan ihan ok, mutta tota, en mä tiedä jaksaako sitä hirveästi tota kyllä välttämättä pelailla. En tiedä, vähän kyllä kiinnostaa noin backgroundit ja making of videot, ihan sellaista niin kuin oikeasti mielenkiintoista porkkanaa kyllä siellä olisi taustalla. Et en mä tiedä, pitäisikö tätä pikkasen pelailla, mutta kyllä mä varmaan ton toisen läpipelukerran ainakin vetän valmiiksi ennen sitä Burial at Sea part 1, joka tosiaan tulee. Mutta tässä oli pikkasen Clash of in the Clouds, joo, Clash in the Clouds. Ja tota, joo, me nähdään varmaan Bioshock Infiniten parissa sitten sen lisärin myötä, joten tota, eikä sitä muuta, kiitoksia oikein paljon seurasta. Ja se meikäisen puolestaan, morjens!